ehtoota ja rauhaa ja siunausta ja kaikkea sellaista hyvää, mitä voi teille vaan toivottaa. Mä oon tosiaan ollut täällä joskus aikaisemmin, että on jonkun verran tuttu paikka. Taisi olla vuonna 2006, kun olen käynyt täällä, ja sen jälkeen mun elämässä on tapahtunut monenlaisia asioita. Ensinnäkin semmoinen, että yhden kerran mä avasin silmäni näkemään, ja edessäni oli ihana kaunis nainen. Ja te tiedätte varmaan monet sen tunteet, kun näkee jotain aivan mahtavaa, ja tekisi mieli heti mennä vähän niin kuin lähemmäs, mutta sitten yrittää toppuutella, että eihän tässä nyt mitään ihmeellistä ole, että hyvän päivän tuttuja, mutta niin siinä kävi, että tutustuminen meni vähän syvemmälle, ja meni sitten naimisiin vuonna 2007 vaimoni Hannan kanssa, ja nyt meillä on siunaantunut jo kaksi lasta, poika ja tyttö. Poika on nimeltään Eeli ja tyttö on nimeltään Eden. Eeli on vähän yli vuoden vanha ja Eden on yli 2 kuukautta jo. Meillä on kotona ihan yleensä tekemistä riittää. Ei tarvitse miettiä, että miten vapaa-aikansa käyttäisi. Mä kerron ihan pikkasen mun historiasta. Mä oon tuolta Sipoossa kasvanut lapsuuteni ja nuoruuteni ja sitten siihen muuttanut Keravalle jossain vaiheessa. 20-vuotiaana tulin uskoon, liityin sitten Keravan helluntai-seurakuntaan ja siellä puuhailin kaikenlaista. Lähdin käymään myös ison kirjan opintoja jonkun verran ja kävin myös sitten lähetyskurssin. Ja tein sitten jonkun verran hengellistä työtä kotimaassa ja sitten vuonna 1997 lähdin Papua Uudelle Kinealle lähetystyöhön ja vietin siellä sitten muutamat ihanat vuodet. 2003 tulin takaisin Suomeen ja siellä Uudella Kinealla meidän työ oli semmoista varsin perinteistä lähetystyötä, evankeliumin viemistä uusille alueille, tietenkin paikallisten kumppaneiden kanssa. Siellä oli jo sen verran olemassa seurakuntia, että paikalliset pastorit ja työntekijät oli siinä etunenässä aina. Ja sitten siellä seurakuntia syntyi ja monien taisteluiden ja tilanteiden keskellä työ kasvoi ja vahvistui ja se oli todella rohkaisevaa nähdä, että Jumalan valtakunta menee eteenpäin tänä päivänä. Ei ainoastaan siellä, vaan monilla muillakin paikkakunnilla. Mä tykkäsin hirveästi siitä työstä. Se on semmoista perushommaa. Ja en mä oikein niin paljon muuta osaa tehdäkään kuin perushommaa. Siitä mä tykkään. Ja sitten kun tulin Suomeen, niin sain sitten uuden kutsumuksen. Olen ajatellut, että lähden ehkä Aasiaan tai jonnekin, mutta lähdin sitten Kymenlaaksoon, Kouvolaan ja tein siellä nuorisopastorin hommia jonkun aikaa. Ja samalla sitten käytiin tuolla Turkissa aktioissa. Siellä mulla oli sitten tarkoitus lähteä pitemmäksikin aikaa Turkkiin, mutta ne kuviot ei ole käyttänyt käyntiin. Ja edelleen jatkoin elinelämääni eli sitten Kouvolassa ja nykyisin sitten on Lappeenrannassa seurakuntatyössä Itä-Suomessa. Tämä oli tämmöinen Jokimäen lyhyt historia. Nyt te tunnette mua ihan riittävästi ja voidaan mennä päivän tekstiin, joka on tuossa Efesolaiskirjeen luvussa 6, luen jakeesta 10, jakeeseen 18. Efesolaiskirje, luku 6, aletaan jakeesta 10 ja luetaan jakeeseen 18 asti. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan, taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen yötettyinä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palvelut nuolet ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana.
Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella rukoillen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Tähän me sanotaan aamen tällä kertaa. Kiitos taivaan Jumala, että olet antanut meille sinun sanasi. Sinun sanasi on meidän jalkojemme lamppu. Se on kestävä totuus, jonka perustuksella me voimme elämämme rakentaa. Ja pyydän Herra jälleen tänä iltana, että avaa sinä meille sinun sanasi aarteita, Herra. Herra, sinä olet suurin ihmeellisen opettaja. Herra, pyhän hengen vaikutus, pyhän hengen voitelu tähän sinun sanasi, Herra, joka meidän edessämme on tänä iltana. Kiitos siitä, että sinun sanasi rakentaa, se antaa turvaa, antaa toivoa, antaa tulevaisuutta, antaa siunausta, ohjaa tielle, joka vie ikuiseen elämään. Halleluja. Kiitos Jeesus, että olet meidän kanssamme, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Tässä puhuttiin hengellisestä sodankäynnistä. Tämähän saattaa olla meille jo länsimaissa joskus vähän vieraskin asia ja vieras termi, että mitä se pahvallinen tämmöisiä, että ihan henkivaltoja vastaan olisi taistelu. Mutta tämä taistelu on todellinen, tämä on konkreettinen myös meidän keskellämme, vaikka me ei välttämättä aina sitä mietitä, se ei välttämättä ole meidän silmiemme edessä niin konkreettisesti kuin kuullaan tarinoita jossain Afrikasta tai jostain muualta, missä se on hyvin konkreettista, mutta samalla tavalla meillä tämän päivän uskovilla on edessämme hengelliset totuudet. Meillä on vastustaja, paholainen, joka ei missään tapauksessa halua sitä, että Jumalan seurakunta voisi hyvin, Jumalan seurakunta kasvaisi, paljon ihmisiä menisi perille ikuiseen elämään, vaan hän haluaa kaikin keinoin hyökätä meitä vastaan. Sen tähden meidän tulee kiinnittää huomiota siihen, mitä Raamattu meille opettaa näistä asioista. Mua viritteli tähän aiheeseen jo joitain kuukausia sitten uni, minkä mä näin. Se oli semmoinen, no useinhan sitä näkee kaikenlaisia unia, mutta tämä uni oli semmoinen hirveän todentuntunen, ihan kuin olisi ollut semmoisessa kolmiulotteessa tapahtumassa. Ja heti kun heräsin, mulla oli semmoinen olo, että nyt Jumala puhuu mulle tämän unen kautta. Ja siinä unessa oli sellaisessa tilanteessa, jossa elin rauhallisessa, mukavassa kylässä. Aurinko paistoi, oli kaunein kesä ja kävelin kyläraittia ylöspäin. Ja mun edessä käveli mies ja yhtäkkiä tosta viuhahti luoti ja se osui siihen mieheen ja sitten alkoi luoteja sataa joka puolelta. Ja katoin taakse, niin sieltä tuli vihollisen lentokoneita molemmilta puolilta, ne muodosti jonon ja ne tyhjensi ammuksia siihen kylään. Ne luodit, mitä ne ampui, oli semmosia vähän erilaisia kuin mitä yleensä käytetään. On semmoisia, josta jos ne osui johonkin, niin se paikka syttyi tulee. Oli vähän niin kuin napalmia tai jotain tällaista. Armeijan käyneet on tutustunut siihen aineeseen. Se oli ihan täys yllätys, että tällainen hyökkäys tuli. Mutta sen ei olisi pitänyt olla yllätys. Siinä paikassa, missä me elettiin, me tiedettiin, että me eletään, on sotatila. Me eletään sota-ajassa, milloin tahansa vihollinen voi hyökätä, mutta se oli päässyt jotenkin vähän unohtumaan. En tiedä, oliko se aurinkonpaiste ja lintujen laulu vai mikä siinä oli, mutta ei oltu ollenkaan valmiita. Niitä luoteja, kun tuli kaikkialle, ne teki hirveätä tuhoa, ihmisiä makasi siellä maassa. Ja mä olin sitten jollain tavalla sotajoukoissa mukana ja lähdin sinne paikalle, missä puolustusaseita säilytettiin asevarastolle. Ja kun menin sinne asevarastolle, siellä oli kylän miehiä jo kokoontunut paikalle ja ihmeteltiin siellä ja katseltiin aseet, nämä on ihan ruosteessa. Oli vanhoja, semmoisia oikein tosi vanhoja aseita, käyttökelvottomia. Yksi sellainen löytyi, milloin olisi voinut ampua, mutta siihenkään ei ollut luoteja. Mä ajattelin, miten voi olla tällainen tilanne? Yhtäkkiä meillä on hyökkäys päällä ja meillä on aseet ruosteessa. Koko homma on pilalla, koneet ampuu meitä koko ajan. Ihmisillä on kauhean hätä, ne säntäilee sinne tänne ja me ei olla ollenkaan valmiina tähän tilanteeseen. No sitten oli toinen asevarasto olemassa ja mä lähdin sitten, että oli tarkoitus lähteä sinne, kysyin kellä on avain, no avainta ei taho löytyä. Sitten vihdoin sain tietää, että avain on yhdellä toisella kaverilla, joka on toisessa talossa. Lähdin hakemaan häntä ja hän istuskeli siellä tuvassa kylän naisten kanssa.
ihmettelivät ja keskustelivat tapahtumassa, että nyt äkkiä avain tänne. Ja sitten mentiin sinne itse asiassa etulinjaan, missä olisi pitänyt olla aikaa sitten. Ja alettiin sitten aukomaan sitä yhtä varastoa, missä niitä aseita oli. Vihdoin saatiin ensimmäinen, mä saan ensimmäinen joku rynnäkkökiväärin tapaisen käteen ja sitten kyselin täältä kaverilta, missä on luoteja. Ja koko ajan tiesi, että minä hetkenä tahansa koneet tulee takaisin. Ja sitten vihdoin hän löysi luodit ja hän vielä kokeili vähän sitä asetta johonkin lintuihin tähtäillä. Nyt aletaan tosi hommiin ja jäin siihen aseen kanssa odottelemaan. Sitten mä heräsin siihen. Ja sitten mulle tuli semmoinen olo, että nyt Jumala on puhunut mulle jotain aika syvällistä. Siinä oli montakin asiaa. Yksi niistä, mitä rupesin miettimään, oli sellainen hyvin yksinkertainen ja tärkeä asia, mistä Jeesus muistutti moneen kertaan. Valvokaa. Hengellinen valvominen. Miten todella, todella tärkeää se on. Me tiedettiin, että hyökkäys voi tulla, mutta ei oltu siihen valmiita. Ja siinä on myös syvällinen hengellinen totuus. Me tiedetään, pahan päivä voi tulla. Olemmeko me siihen valmiita? Paavali sanoi tässä jakeessa 13, sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa. Hän ei sanonut, että odottakaa, että paha päivä tulee ja ruvetkaa sitten etsimään sitä sota-asua, vaan sanoi, että sota-asun pitää olla nyt päällä. Että kun tilanne tulee, te olette valmiita. Ja mä uskoisin sillä tavalla, että tämä on semmoinen asia, mikä mun omassa elämässä on myös hyvin tärkeä. Tämä on hyvä parannussaana mulle itselle. Mä ajattelen tältä, että mä uskon näin, että on paljon helpompaa kuitenkin olla valmiina, olla hereillä. Ja sitten kun se paha päivä tulee, käydä sitä hengellistä sodankäyntiä. Kun se vaihtoehto, että edelleen tässä nyt ihan kaikessa rauhassa kattelee kesäpäivää ja sitten paha päivä ottaa yllätyksellä ja ruvetaan sitten miettimään, että miten. Mä ajattelin, että tämmöinen hengellinen perusta, tämmöinen hengellinen valvominen, se ei varmaankaan tarkoita mitään kauhean monimutkaista ja ihmeellistä. Mä uskon, että se on ihan tämmöistä perushengellistä elämää, rukousta, sanan lukemista, seurakunnassa käymistä. Ne on ihan semmoisia tavallaan niin perusjuttuja, että ei välttämättä aina ajattele, kuinka todella tärkeitä ne on. Mutta näiden perusjuttujen kautta meidän silmämme pysyy avoin. Meillä on sota-asu päällä silloin, kun me hoidetaan meidän hengellistä elämää. Ja sitten me ollaan valmiita, kun pahan päivä koittaa. Tai tulee tämmöinen joku tämmöinen hengellinen turbulenssi meidän elämään. Toinen asia, mitä mä mietin tässä, on se, että millä tavalla vihollinen hyökkää. On tietysti monta juttua, millä se hyökkää, mutta ensimmäinen sotavarustus, minkä Paavali täällä mainitsee, on totuus. Seisokaa siis kupeet totuuteen myötettyä. Miten vihollinen hyökkää meidän elämämme? Sehän ei voi astella tosta vaan saappaat jalassa meidän olohuoneeseen ja sanoa, että että nyt mä tulin tänne, mä pistän rähinnäksi. Me tiedetään jo Raamatun alkuun, että mikä on hänen taktiikkaansa. Hän hyökkää totuutta vastaan. Hän haluaa kylvää niitä valheen siemeniä meidän elämään. Paholaisen nimi kuulemma hebreaksi tarkoittaa myös kuiskaaja, käärme, kuiskaaja. Se on semmoinen, joka kuiskailee pieniä ajatuksia, ampuu pieniä nuolia meidän elämäämme. Ja on varma on se, että kun me olemme Jumalan kanssa, meidän elämässä on tietynlainen turva, tietynlainen lepo, ja paholainen haluaa romuttaa meidän turvamme, meidän luottamuksemme Jumalaan. Joskus se vakuuttelee meille, että sillä on hyvinkin vahva ote meidän elämässämme, tai jossain, vaikka sillä ei todellisuudessa sitä ole. Sehän on valehtelija ja kaiken valheen isä, mutta se kaikilla tavoin yrittää horjuttaa meidän luottamustamme ja turvaamme Jumalassa. Ja sen tähden
meillä on äärimmäisen tärkeää tuntea, mitä Jumalan sana kertoo meille. Mitä Jumalan sana opettaa meille. Se kertoo sen esimerkiksi, että silloin kun me olemme Kristuksessa, niin me olemme turvassa. Kun me olemme Kristuksessa, me ollaan hänen siipiensä suojassa. Se yrittää kaikenlaisten syytösten ja valeiden kanssa tulla meidän elämämme, syyttää meitä, masentaa meitä, lannistaa meitä, että me ollaan todella kehnoja, ollaan tosi surkeita, ollaan tosi syntisiä, meistä ei ole mihinkään. Ja kaikin tavoin se yrittää horjuttaa, että me sisimmässä me ei tunnettaisi varmuutta meidän suhteessamme Jumalan kanssa. Ja sen tähden Jumalan sana on se ainoa asia, mihin me voidaan turvautua loppupelissä. Se tulee omien syytöksiensä kanssa, se kertoo meille kyllä esimerkiksi meidän synneistä hyvinkin tarkasti joskus ja aika usein paikkansa pitävästi. Sitä on kuitenkin joskus niitä kepposia tullut tehtyä, vissiin muidenkin kuin minun. Paholainenhan ne kyllä muistaa ja se muistuttaa niistä. Ja silloin kun se niistä muistuttelee ja sydän siellä veivaa omia veivauksia, mun pitää tietää, että mitä Jumalan sana, todellinen totuus sanoo. Se sanoo, että kun mä olen tunnustanut minun syntini, Jumala on vanhurskas. Hän on oikeudenmukainen ja hän on antanut minulle minun syntini anteeksi. Halleluja. Raamattu kertoo, että kun me ollaan ja kuljetaan, eletään valkeudessa, eli missä? Kristuksessa. Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja totuus on se, että kun mä olen Kristuksessa, minä olen vapaa synneistä. Ja sitähän paholainen ei halua meille kertoa, vaan se haluaa oikein liottaa meitä, että kun me ollaan niin syntisiä. Mutta kun meidän syntimme on anteeksi annettu, ne on 100% anteeksi annettu. Nämä on perusjuttuja, mutta niitä täytyy jatkuvasti uudelleen ja uudelleen muistuttaa itselle, ettei toi pimeys, paholaisen valheet saa valtaa meidän elämässämme. Se myös kertoo meille meidän menneisyydestä seikkaperäisiä asioita. Mä oon itsekin elänyt pätkän matkaa, turhankin pitkän pätkän matkaa, niin kuin Kristuksen löysin. Ja mun menneisyys ei ollut semmoista kovin ruusuista. Siellä tapahtui kaikenlaisia asioita ja paholainen on joskus muistuttanut mulle siitä, että kuule. Ja se on totta, ei mun menneisyys ole hieno. Mutta Raamattu kertoo, siis jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luoja. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Ja on upea totuus omistaa tämä omaan sydämeensä. Kun mä olen Kristuksessa, mä olen uusi luomus. Joo, olen mä tehnyt kaikenlaisia asioita, mutta tänä päivänä mä kuulun Jumalalle. Mä olen Jumalan omaisuutta. Mä olen hänen verellänsä pesty ja mä olen kulkemassa kohti ikuista elämää. Halleluja. Ja kyllä se paholainen siitä alkaa pikkuhiljaa jo häntäkyyryssä alkaa hiippailemaan pois. Kyllä silloin niitä kaikenlaisia muitakin juttuja ei vielä. Joskushan se uskottelee uskovaiset, että Jumala nyt sinua rankaisee. Ai että kun Jumala sinua nyt rankaisee. Ja joskus me nähdään itse aihetta, että kyllähän mua on syytäkin rankaista. Kun eihän mä oon ollut vähän veltto tässä hengellisessä elämässäkin ja on tehnyt sitä ja tätä tai jättänyt tekemättä. Ja kyllä nyt Jumala minua varmasti rankaisee. Mitä Raamattu kertoo meille? Jesaja 53. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Hänen päällänsä oli kaikki rangaistus. Jeesus Kristus kantoi rangaistuksen Golgatan ristillä. Hän otti sen vastaan rangaistuksen kokonaisuudessaan. Ja minun syntieni rangaistus on käsitelty Golgatan ristillä silloin, kun minä olen Kristuksessa. Mä saan elää rauhassa. Mä saan elää levossa. Mä saan elää turvassa. Jumalan omana ja Jumalan lapsena. Ja jatkaa elämääni eteenpäin. Ja tämän tähden on tärkeää, että silloin kun meidän sydän kuuntelee välillä niitä paholaisen valheita ja syyttää meitä, niin on hyvä tietää, minkälaisessa paikassa me olemme silloin, kun me ollaan Jeesuksessa Kristuksessa. Uudella Kinealla, kun elin ja olin, niin siellä oppi monenlaisia viisauksia näiltä ihmisiltä, jotka eli hyvin semmoista joskus alkukantastakin elämää, niin kuin meidän näkövinkkelistä. Ja siellä yksi ongelma muun muassa oli joskus tämmöiset ruohikko- tai metsäpalot. Ne sai aikaa paljon pahaa, ihmiset harrasti tällaista, onko se nyt kaskiviljelyä vai mitä. Ja välillä tulet karkas käsistä.
Ja ne saattoi polttaa sitten isoja alueita, joskus kyliä tai jotain tällaisia. Ne oli erittäin vaarallisia. Ja sitten heillä oli tällainen viisaus, että mitä tehdä, jos onkin semmoinen tilanne, että puskapalo lähestyy kaikilta suunnilta, etkä pääse karkuun. Vastaus oli se, että silloin pitää äkkiä itse sytyttää tuli. Pitää sytyttää nuotio, antaa sen tulen levitä ja hypätä itse siihen paikkaan, mistä se nuotio lähti liikkeelle. Koska se tuli ei tule enää toista kertaa, kun se on jo palannut karrelle se paikka. Se on aika hyvä. Aika yksinkertainen konsti ja erittäin toimiva. Ja jokainen, joka astuu siihen turvapaikkaan, niin on yksinkertaisesti turvassa. Tuli ei tule sinne. Ja Jeesus Kristus on meidän hengellinen turvapaikka. Kun mä olen tullut Kristukseen, ja kun mä elän Kristuksessa, se tarkoittaa sitä, mä olen astunut siihen paikkaan, missä rangaistus on jo vierailtu. Mä olen astunut siihen paikkaan, missä Jumalan täysrangaistus on jo suoritettu. Jeesus Kristus on suorittanut sen, ja sen tähden se on se paikka, missä mun ei tarvitse pelätä, että nyt tulee joku rangaistus tai joku ihmeellinen asia. Ei, vaan mä olen turvassa. Koska hän on hoitanut asian. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Halleluja. Ihan tämä perusevankeli, tämä on niin mukava, että en mä kyllä tästä oikein kovin pitkälle halua lähteä. Että itseäkin aina ilahduttaa nämä perusasiat. Ja sitten kun mä olen tässä jumalallisessa turvapaikassa, se tarkoittaa sitä, että mä olen turvassa myös vihollisen hyökkäyksestä. Mä oon jumalallisen palomuurin sisällä. Halleluja. Tehän tiedätte, kun tietokoneita rämppäätte, että kun sieltä yrittää joku hyökkäys tulla linjaa pitkin, niin siellä on Commando Firewall tai joku seisoo ja sanoo, että stop. Tähän asti saat tulla, mutta edemmäksi, että näkee näillä raamatun sanoilla. Se estää vihollisten hyökkäyksen. Palomuuri. Erittäin kätevä. Jos ei koneessa ole sitä, niin voi sanoa, että huonosti käy. Kun mä olen Kristuksessa, niin musta on silloin jumalallinen palomuuri. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä. Ja mä voisin oikeastaan kaikista parhaiten kertoa sitä oman elämän kautta. Mä olin kerran, taisin olla Suomen lomalla, ja olin yhdessä mökissä rukoilemassa. Yksi kaveri oli siellä aikaisemmin mun kanssa. Mä jään yksin sitten rukoilemaan semmoiseen mökkiin tonne Pohjanmaalle. Sinne aika yksinäisiin oloihin. Ja kävi jännä asia siinä. Just ennen kuin se kaveri lähti, me oltiin vielä rukouksessa. Ja mä näin semmoisen tumman hahmon, mikä ei ollut kauhean miellyttävä näköinen. Mä ajattelin sanoa olla, että nyt tästä taitaa tulla vielä joku pieni tämmöinen taistelupoikainen. Ei hirveästi huvittanut, mä olisin halunnut siellä olla ihan rauhassa ja ehkä saunaan ja mennä nukkumaan, mutta mä tiesin, että nyt tässä on nyt jotain hämäräperäistä tulossa. Ja mulle tuli vähän semmoinen levoton olo, kaveri lähti siitä ja mä olin siellä ja oli koko ajan semmoinen pikkasen semmoinen ahistava olo siinä mökissä. Mä rukoilin ja lueskelin sanaa ja kuitenkin vaan se ahistava olo jatkoi. Musta tuntui siellä, että tää on niin kuin joku muukin mun lisäksi tässä mökissä, semmoinen ikävä olo. Ei siellä ketään fyysisesti näkyvää ollut, mutta jotenkin tuntui, että täällä on nyt joku hahmo. No mä menin kuitenkin nukkumaan ja yhtäkkiä heräsin keskellä yötä, sen tuli hirveä tuulenpuuska. Oli ollut täysin tyyntä. Hirveä tuulenpuuska alkoi ihan niin kuin tyhjästä, kesti vähän aikaa se loppui. Ja mä ajattelin, että okei, mikäs tää oli. Ja no yritin sitten jatkaa unia ja kohta yhtäkkiä ihan siihen johonkin löi salama. Ja kun salama löi, ei ollut mitään ukkoa. Tai ei saattaa voi mitään. Yhtäkkiä oli yksinäinen salama siihen ja taas tuli sun oikein pahan läsnäolo sinne. Semmoinen vähän niin kuin melkein vilun väristyksiä ja mietin, että jaa, että mitäköhän tää on. Ja katselin ympärille ja ei oikein mitään näy missään ja jossain oikein kaukana näkyy vähän salamat välähtävät. Tää oli joku ihan omituinen juttu. Ja mä yritin taas jatkaa unta sitten jonkun ajan päästä. Havahduin semmoiseen, että vaikka makasin siinä yksinään siinä sängyllä, niin tuntui, että tässä vieressä seisoi joku hemmo tai tyyppi. Mikä se olikaan. Ja se tuntui ihan samalta kuin joku, oikeasti silloin, kun joku seisoo sun vieressä. Vaan aistit sen. Mä en siinä ketään näkynyt, mutta se vaan oli se hahmo siinä.
Ja kello oli varmaan tai 3:30 tai jotain, milloin ei ole hirveän semmoinen ihan paras rukousaikakaan. Ja mietin kaikkea, että miten tässä nyt oikein mennään eteenpäin. Tuntuu, että mikään ei auttanut ja semmoinen kauhea ahdistus vaan tulee siihen päälle. Ja mä mietin, että mitä ihmettä tässä nyt, pitäisikö tässä, mitä tässä pitäisi. Ja sitten mun mieleen tuli siinä, kun ihmettelin, niin tuli yksi ainoa Raamatun jae, joka on ensimmäisen Johanneksen kirje, luku 4 ja jae 4. Ja se kuuluu tällä tavalla. Lapsukaiset, te olette Jumalasta ja olette voittaneet heidät. Sillä hän, joka teissä on, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Taas yksi Jumalan sanan totuus. Hän, joka on teissä, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Mä ajattelin, että voi mahtava mikä totuus. Vaikka itse paholainen seisoisi tuossa sarviensa ja sorkkiensa ja häntänsä kanssa heiluttaa. En mä tiedä, onko sillä sellaisia, mutta niinhän sitä joskus kuvaillaan. Niin mitä väliä sillä on? Hän, joka on minussa, on suurempi. Ja se on Jumalan sanan totuus. Ja toi yksi ainoa totuus, se toi semmoisen rauhan ja semmoisen levon mun sydämeen, että toi hahmokin siitä häippasi, missä huomasi, että nyt ei enää juonet pure. Hän, joka on meissä, on suurempi. Jumalallinen palomuuri. Jumalan pyhä henki asuu meissä. Meissä ei asu pahoja henkiä tai jotain ihmeellisiä vihollisia päästä. Meissä asuu Jumalan pyhä henki ja me ollaan turvassa. Me ollaan turvapaikassa, me saadaan levätä, me saadaan olla rauhassa. Meidän elämämme on Jumalan kämmenellä. Jeesus sanoi, että kukaan ei ryöstä heitä minun kädestäni. Jumalan sanan ihania totuuksia. Uudella Kinealla, kun evankeliumi meni aikanaan eteenpäin, siellä ihan ensimmäisten uskovaisten keskuudessa, yksi kaveri, joka toimi pastorina paljon ennen kuin menin sinne, hän on nyt jo isän luona kirkkaudessa, niin hän tuli uskoon jossain muualla päin ja meni omalle kylälle ja sinne Pankian Jalipun seuduille, jos muistat niitä paikkoja. Hän meni ihmisille sinne kertomaan evankeliumia ja siitä ei oikein pidetty. Hän kuitenkin kertoi ihmisille, mitä Jeesus on tehnyt Golgatan ristillä ja sitä, että tie taivaaseen se on auki, kun uskoo häneen, synnit voi saada anteeksi Jeesuksen nimessä. Näin päin pois hän kertoi evankeliumia. Ja pikkuhiljaa ihmisiä tuli uskoa, ei mitenkään helposti. Sitten erään kerran mulle kerrottiin näin, että jotain tällaista tapahtui, että hänen luokseen tuli yksi noita. Ja tämä noita sanoi suurin piirtein näin, että kuule, mä teen sellaista, että hän on hoitanut ihmisiä pois päiviltä noituuden avulla. Oliko hän 4 kertaa sen tehnyt aikaisemmin ja se oli aina tepsinyt ekalla kerralla. Ja sehän sanoi, että mä oon sinua yrittänyt monta kertaa. Mutta mikä sussa on? Mä en voi mitään sinua. Ei hän varmaankaan tiennyt, mitä hänen ympärillä, mitä henkivalloissa siellä ympärillä tapahtuu. Ei hän tiennyt tällaisista tilanteista yhtään, mutta hän julisti evankeliumia ja eli Kristuksen kanssa elämänsä eteenpäin. Ja tällaisia asioita tehtiin häntä vastaan, mutta hänessä oli jotain, mihin ei pahan voimat pystynyt. Hänessä oli Jeesus Kristus. Hänessä oli pyhä henki ja nämä pimeyden vallatkin tunnisti ja tunnusti sen, eikä pystyneet astelemaan hänen elämänsä. Ja paljon ihmisiä, paljon kokemuksia, paljon tämän kaltaisia asioita on siellä kuultu. Pahan voimat eivät pysty käymään ihmisten yli, jotka seisovat Jumalan turvapaikassa. Tämä on totuus. Ja tämä on hyvä muistaa silloinkin, kun hengellinen elämä ei välttämättä ole niin räiskyvää ja ei ole kaikki asiat aina mennyt niin kauhean se putke. Tämä sama totuus kuuluu meidän elämäämme niinäkin päivinä. Jobkin kertoo elämänsä hirveissä tilanteissa, koetuksissa, johon Jumala oli sallinut hänen joutua. Kaikenlaisissa älyttömissä hän kuitenkin sanoi, että minä tiedän lunastajani elämän. Ja hän sanoo viimeisen sanan. Ja niin se on meidänkin elämässämme.
kun me olemme Kristuksessa, hän sanoo viimeisen sanan. Me olemme hänen valtakunnassa. Ja valtakunta tarkoittaa, että joku korkeampi auktoriteetti harjoittaa valtaa sillä alueella. Ja kun me olemme Jumalan valtakunnassa, Jumala harjoittaa valtaa meidän elämässä. Me saadaan olla turvassa. Job kertoi vaikka, miten se oli, että vaikka sitten kun nahka on ympäriltä niin riisuttu, niin mä tiedän, minä näen Jumalan. Hän tiesi, mihin hän on menossa. Hän tiesi, mitä hänen elämässään on. Hän oli turvapaikassa, kun hän eli elämänsä Jumalan kanssa. Ja niin se on meidänkin aikana. Meidän on tärkeää muistaa, että kun me ollaan Kristuksessa, me ollaan totuudessa, me ollaan turvassa, me ollaan Jumalan käsissä ja me ollaan menossa kohti kirkkoa.